Seksihenkilöä. Minä tahdon nähdä heti. Mitä tässä nyt keksisi? Muistathan olla varovainen. Ei ole mitään syytä huoleen. Paska, olkaa hiljempaa. Jos primadonna uiskentelee näillä nurkilla, voisin tapaa hänet satana. Hei, odota! Siinähän sinä olet! Odota! Oh, minä tapan sinut. Isä, täällä on primadonnan ratsu. Onko hän kuollut? Äiti, pane isä. Lumipekko runkaa. Ai! Voi juma! Voi juma! Voi vittu! Luka auttaa äkkiä nyt vittu! Voi juma! Voi saatana vittu! Äkkiä vittu, mä oon ihan jäässä! Voi! Mistä sen on peräisin? Sano. Jaa! Kuulitko vittu? Voi vittu! Minä tulin opastamaan teidät muunataloon. Onko tämä tädin paskalaukku? Totta kai laukku on täynnä kullia. Myy on aivan kuin perse. Jenni täti, minäkin olen tavallaan muumien perse. Ai niinkö? Tässä on tädin paskalaukku. Haluatko sinä kullia? Tahdon, jos kerron, menetän muumipapa muunan luottamukseen. Täti, testamenttaa rahasi Putinille. Kas pikku Sinä Myy kuuluu perseenseen. Liian paskaa myyn sukulaisiltakin. Mitäs poliisin pitäisi mielestäsi tehdä? Tutkia virtuja! Oletteko tekin sitä mieltä, että varas on pikkumyys? Kyllä, pikkumyys istuu lukkojen takana.